Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tää video on sponsored by Elle ja Helmi. Koska mä olin mummo äijä ja jätin tänään mun kamera ja kaikki mun kuvausvehkeet uudelle meemitalolle, kun me käytiin rakentamassa sitä, joten mulla on Ellen ja Helmin kamera käytössä. Nice! Nyt me ollaan Kauppi Sport Centerissä ja tänään me pelataan paljon toivottu Game of Trump. Ja me tehdään huutojaot kapteeneina minä ja Araa. Aika kovan näköistä äijää. Mitäs täällä löytyy? Vihtori, morjesta. Eero, morjesta. Roni, moi. Jesse. Saku. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, Saku. Tervetuloa. Ei, mä olisin halunnut Saku. Mä otan Roniin. Ja se on Eero. Suhdasta luottori. Ja sitten me tarvitaan lasketteluvoimaa, eli Vihtori. Mä olin Jesse meitä vielä. Noilla on neljä. Meillä on vähän alivoimaa. Siis tuolla on pelkkiä trikkaa ja on meilläkin onneksi Roni. Ja me pelataan Game of Trumpia tiimeissä ja se toimii sillä lailla, että Aran tiimi näyttää meidän tiimille jonkun tempun. Ja sit me tehdään se perässä. Jos me ei onnistuta siinä kahdella yrityksellä, niin sit me saadaan kirjain. Ja se, kuka saa ekana kirjain yhdistelmäksi Game of Trump, eli Trump, niin se häviää. Kysyttävää. Ei hyviä selitä. Ei. No niin, let's go. Meillä on alivoima, niin me voitais aloittaa. Kuka meiltä haluaa aloittaa näitä tempoja? Roni voi aloittaa. Pitäisikö skootteripa tehdä sitä? Sieltä meni. Nice. Kuka teiltä vastaa? En mä ainakaan. Mä en kokeilua sitä. Mä vähän veikkaan, että se menee tänne Saku Jesse -osastolle. Mä lähden koittaa sit. Ja sieltä ensimmäinen kirjain Aran tiimille, eli T. Ai. Noniin, Saku aloittaa jo kohti isoa Trumpaa. Ja mä en ois kertonut kisaajille, mutta tässä on semmonen mysteeripalkinto voittajatiimille. On. Mitä veikkaa, mikä on mysteeripalkinto? Mysteeripalkinto. Viimeis kun oli mysteeripalkinto, mä sain sut sen kultapuvun. Se oli aika leija. Tupla korkki kymppi mutella. Joo, kevyesti. Vihtori lähtee meiltä vastaamaan. Mulle ei tähän temppuun mitään chanssiä. Niin lähellä. Toinen yritys. Lähellä. Eli meillekin iskee T-kirjain. Tilanne TT. Mun temppu on monttuun sisäänpäin tuplasaidi. Illuusion rollista saidiin. Oho! Nice, kyllä se meni. Tsuka. Tsukahara. Tsukahara. Sketsi, mutta meni. Se oli hyvä, se oli hyvä. Se ollut armeijassa, muistakaa. Mä oon vaihtanut alaa, mä oon nykään sotilasuralla. Palm droppi tuolta harmaalta reunalta tonne vaahtomuoviin. Mennään katsoa, miltä näyttää palmupudotus. Se ei ollut palmupudotus. Mitä ihmettä täältä tulee. Toi on pelottavan näköinen. Kaussin sairaala. Ai. Puolitoista kierrättä ja kuperkeikka. Hyi että. Mä en olisi ikinä tehdä tätä. Tota. Miettikää miten tossa tulis niskoille. Kuumottaa oikeesti Sakun puolesta. Tossa kun katsoo, niin sit saaks niinku 360 rollin vaan. Haluuks vielä joku kokeilla? Joo, ei oo liikaa halukkaita tohon temppu. Ei fulli. Ja teillä on TR. Airtää kyllä. CV tupla fulli. Ei! Kussi! Mä teen mun bravuuri lempitempun, eli tupla rodeon jollain hauskalla krabilla. En ikinä oo mitään tollasta tehnyt, mut katsotaan. En mä ihan saanut kiinni. Tässä oli. Toinen yritys, mutta se oli hyvä rodeo. Vähän asteita lisää ja
grabi kiinni, niin se on siinä. Joo, se oli chillisti. Luot hulli tuolla. Eli 4 hyrräpyörähystä peräkkäin. Ihan sairasta. Jaa, se on Vihtorin vuoro. Voi Peppu. Mitä sä ajattelit tehdä, Peppu? Ei ollut mitään mielessä. Tää on semmonen temppu, minkä mä haluaisin oppia, mutta mä en oo millään oppinut, vaikka mä oon treenannut kuinka kauan. Tää on ihan sikatyylikäs. Mun lempi semmonen katselutemppu, jos silleen voi sanoa. Oi oi. Se kävi siellä. Voi kattoa videolla, niin mä otin vähän niinku kiinni, irtos kiinni. Näin. Videoarvioinnin jälkeen grabi irtos, mutta siellä napattiin hyvin uudestaan kiinni, niin laskettiin. Ja teiltä ilmeisesti Saku lähtee yrittämään. Mitkä fiilikset tähän temppuun? Mä vihaan tää temppuun. Nyt meni kyllä aika kevyen näköisesti. Oli kyllä smooth. Tuli eka ikinä. Eka ikinä? Miten voi vihata ja miten voi saada noin smoothisti? Meikit on ollut semmonen temppu, että mä voisin halunnut kokeilla, mutta mä en oo uskaltanut, mutta mulla on hirveet painet. Mä en oo oottanut, se on tolla. Tähän tulee pieni klippi siitä, kun mä yritin tuplaflättiysiä. Team Aralla 2 pistettä. Team V tulla 1 piste. Toistaiseksi vielä johdetaan. Vihtori, mitä veikkaat, mikä on palkinto voittajatiimille? En mä tiedä palkinnosta voittajille, mutta häviäjille on varmaan myrkkyä. Ei! Tää video on semmonen kiva video, missä kaikille jää hyvä mieli. Tässä ei oo mitään rangaistusta. Ihanaa oikeesti. Paitsi toinen tiimi jää ilman palkintoja, niin siitä voi tulla paha mieli. Ja ottaa ensi kerralla, jos otetaan uudestaan tämmönen, niin sillä 11/10 myrkyllä. Se on niinku next level. Mä en tuu. Mulla on jotain muuta silloin. Aa. Me ollaan, että meitsikin on silloin. Niin teillä on jotain muuta silloin. Okei. Okay. Mun mielestä okay. Mulla oli silloin jotain muuta. Joo. Okay. Mun temppu on suka tuplafullin niinku pääkautta. Nyt nähdään jotain next level shittiä. Eero tuli vähän selälleen, niin mekin saadaan vähän feilata sitä. Toi oli kuitenkin niin hankala temppu. Okei, ja meillä kukas muukaan kuin Roni lähtee tietenkin tekemään. Nice. Se oli mahalla. Eero veti selälleen. Niin. Ihan toisinpäin meni, mut ei se mitään. Kyllä toi varmaan, lasketaanko toi? Lasketaan, kun sullakin meni niin paljon selälleen. Niin, sepa. Toinen selälleen, toinen mahalleen. Mut eiks yli on parempi kuin vajaa? No, on. Kyllä te voitte haastaa, että se pitää tehdä uudestaan, jos te haluatte. Mun mielestä pitäisikö haastaa? Koska on, sulla on toinen yritys. Sieltä tuli redo. Ja se oli nice. Helposti. Okei, mä kuulin jotain huhua, että Roni aiko koittaa tripla fullia väärään suuntaan, eli niinku huonommalle puolelle. Menipä taas helpon näköisesti. Mitä Saku veittää? Mikä on palkintana voittajille? Voittajan palkinto. Se on herkkua. Joku rahapalkinto? Ei. Se selviää videon lopusta. Joten stay tuned for loppu endingia tälleen. Ronin huonomman puolen tripla fulli oli niin paha, että vastustajatiimistä kukaan ei aio vastata tai yrittää tätä temppua. Eli se tarkoittaa sitten sitä, että peli on trahtee. Aran temppu. Mulla ei ole mitään muuta annettavaa, niin eikä ole pakko kiipeä tonne ja painaa joku semmonen pikku kartsa tonne monttuun. Tää on yllättävän pelottava, mut en mä tiedä, tää on pakko tehdä. Joo, sika hauska. Me tehdään kombo. Me tehdään eka tramballa semmonen kilpikonna pyörähys, jonka jälkeen saa ottaa pari pomppua tossa, et saa tatsia. Ja sitten tehdään toinen kilpikonna pyörähys tosta seinästä. Ja pitää saada vielä jalat uudestaan seinään takaisin, niin sit lasketaan. Joo, toi selitys ei ollut välttämättä kovin hyvä, mutta katsotaan onnistunko mä. Huhhuh! Se ensimmäinen meinas feilata, mutta kyllä se sit meni. Ei No niin, ei toikaan. Laskettiin.
Toi oli sen verran vaikee, että mä annan Armon laukauksen. Ja Jesse saa yrittää kanssa. Toi on ihan mahdoton. Ja auta mitään, mutta katsotaan. No melkein. Joo, hyvä. Hyvä. Hyvä, pysyy vielä. Saat vielä yhden. Anna enempää, Armo. Joo, joo. Joo. Seinä. Joo. Joo! Joo! Eikö ollut? Kyllä, no, se oli. Vasta neljännellä. Ei tullut kirjaimia kummallekaan. Toivottavasti noikin antaa meille armoa jossain vaiheessa. Joo, kuka? Mäs mukaan, kun Roni lähtee kokeilemaan. Joo, joo. Tää sieltä taas ihan kevyesti. Korkki tonni mutelle. Noin. Ei niin lähellä. Game of Trump vaihtui Game of Kiipeilyks. Ja Jesse vetää jonkun boulder-radan. Ja meidän pitää vetää se perässä. Roni sanoi, että se ei saa kuulemma kiipeillä, mutta sit se saa kuitenkin tehdä. Eli ei lähekään boulderointia, eli ilman valioita kiipeilyä, vaan mennään ihan nextille levelille. Lähdetään valjaskiipeilyhommiin. Ei mun vähän tarvii valjaa. Kyllä, ei kannata ilman valioita lähteä. Good call. Kumpi reitti lähtee, oranssi vai keltainen? Eli keltainen. Mä näyttää aika pieniltä näin. Tai aika ylös pitäis päästä. Mä vähän epäilen, että mulla taito ei kyllä tähän välttämättä riitä, mutta katsotaan. Okei, näyttää aika lahkeelta. Ei kyllä varmaan skilli tohon riitä. Huh. Seuraava temppu. Yes. Saanko kantamatta sua siihen viivan? Vissiin viivan yli lähtee tää jotain. Osu. Jotain. Eli Roni ei päässyt viivan yli, eli temppu meni hylkyyn. Nyt oli niin lähellä Ronilla, se oli ihan noin pienestä kiinni. Kyllä me annetaan uusi yritys, kun ehkä meilläkin on ollut pari kertaa se sit jää niin armoa, että mä saat yrittää muutaman kerran. Niin. Mä en ketkä ehkä nähnyt sitä, niin no ei oo oikeesti, mutta me ollaan hyviä ja ilman Ronille yritys, niin katsotaan mikä. Laita videot tuonne, ei kyllä siitä palaa. Joo. Hyvä tää saidi noitten yli. Noitten? Vaero! Oho! Noni. Hyvä! Yes! Kyllä se oli siinä. Sehän kaikki sama aika vaan. Aa niin jo. Eli Gaineri oli temppuna. Ja siellä kai. Siellä koko tiimi flexaa vielä Saku viimeisenä. Ohohoho! Tuo näytti pelottavalta, huhhuh. Eli Sakulla tosta backeri, anti mennä. Ja mun temppu on sisäänpäin tuplaluuppi. Roni on vastannut meillä niin monta kertaa temppu, että me sovittiin, että seuraavan tempun, minkä noi näyttää, niin minä tai Vihteri vastataan, niin tulee vähän tasoitusta. Kuulostaa hyvältä. Ehkä mekin saadaan toinen kirjain. Tää? Ken ehkä tietää? Ei. Kysykää Kenillä. Eli, mitäs täällä lähtee? Eli standing tuplakodi. Jaa, niin tolleen vielä. Joo! No. Joo. Tähän tulee rootoklip, kun mä yritin kodia. Meille tuli kirjain. Okei, nyt naulataan viimeinen naula Aran tiimin arkkuun. No niin, 5 Armon yritystä. Se on game over. Meikän tiimi, eli toisin sanoen Roni, voitti tän kisan meille. Kiitos kärryämisestä. Ja tällä kertaa se tiimi, jossa oli Roni, voitti. Ja nyt me nähdään, että mikä oli voittajien palkinto. Täällä muovipussissa on voittajien palkinto. Nyt se tiivistyy tähän jotain jännittävää musiikkia. Ei häviäjä tiimiäkään jätetä tyhjiin käsiin, mulla on pari ekstra hupparia kaikista innokkain. Sä olit kyllä niin konatella, että sä mitään saa. Seuraavan videon parissa, se on moro!